No moi moi! Meinasin vähän kuvata taas pientä juttua, mitä mä oon tässä vähän miettinyt. Tuli mieleen tossa, että kun tuo meidän vaihteenvaihdos tapahtuva nyykähtäminen, kyykkääminen, miksikä sitä nyt haluaa sanoa, niin mietin tässä, että mitähän on tapahtunut esimerkiksi viime vuoteen tai toissa vuoteen nähden, niin mullahan on tosiaan toi mappianturi siirtynyt pois tosta imuputkesta, missä se oli aikaisemmin. Sehän on niinku tuolla ollut aikaisemmin. Niin nythän mä oon siirtänyt sen letkujen perään tohon noin. Elikkäs siinähän on tämmönen adapteri. Eli siihen saa pneumatikka letkun kiinni. Ja sit saa siirretty tän mappianturin johonkin. Mutta minähän tässä nyt vähän mietin, että voiko tää nyt vaikuttaa tämmösen mappianturin toimintaan. Kun tästä on kuitenkin, se tulee ensin tänne blokille. Ja täältä se menee sitten tolle ahtimelle ja tolle ahtimelle. Jos se linja onkin niin pitkä, että paineen muutos tapahtuu just niin, jos ei toi kerkeä reagoimaan tohon niin nopeasti, niin minä ajattelin tässä tänään vähän kokeilla nyt sitten, että siirrän ton esimerkiksi ihan tohon tähän imusarjan viereen tähän lähtöön tai sitten takaisin tonne. Ja liekö sitten järkevää ehkä tohon viereen laittaa sit molemmille tommoselle anturille paikka, sit ne ois vähän niinku vierekkäin. Ja katsotaan miten nämä asiat vaikuttaa tähän asiaan. Kerron sitten tuloksia. Ei ollut nyt voittoa hirveästi tästä mun mappisiirrosta tähän. Se on nyt tossa käytännössä joku 10 senttiä tosta imusarjasta. Niin. Mutta ei nyt merkittävä eroa siinä. Vaihteenvaihossa edelleen vähän kyykkää, että se vähän riippuu, että kuinka nopeasti mä vaihan vaihteen. Että jos mä vaihan tosi nopeasti, omasta mielestä tosi nopeasti vaihteen, niin silloin se tussahtaa ja niin siinä aina käy semmoinen, että kierrokset tippuu tosi alas, mikä ei ole niinku mekaanisesti edes mahdollista, jos niillä kierroksilla liikutaan. Niin, että jos mä niinku ykkösellä jostain 6,5 tonnista kone ryntää vähän, niin siitä vaihan vaihetta ja niin kierrokset ei tipu alle 3 tonniin. Toisin kuin Eku välittää semmoisen tiedon, että se on joku 10% sekunniksi tai joksikin tällaiseksi hetkeksi se luulee, että tippuu johonkin alle 3 tonniin, niin silloin se tippuu eri kohdalle karttaa ja sitten ottaa syötön pois. Että se voi olla, että se johtuu siitä, tämä ongelma. Mutta se, että miksi Eku luulee, että kierrokset tippuu noin alas, niin se on taas sitten ihan eri tarina. Niin, siihen täytyy ehkä paneutua sitten. Katsotaan sitten näitä seuraavia asioita, mitä täällä tapahtuu. Täältä puuttuu voimalinja ja ahdin. Sehän on täällä. Meidän vaihelaatikko. Sen kanssahan kävi silleen, että minä hommasin semmosen sintterilevyn ja ajateltiin, että vaihdetaan siihen semmonen. Mehän soviteltiin sitä sintterilevyä silleen irtovauhtipyörää. Alright. Elikkä minähän tämmösen sintterilevyn soviteltiin sitä tähän ja laitettiin paikalle. Tämähän käy tosi hyvin tähän. Joo, ei mitään, kun otetaan laatikko pois ja asennetaan. No minähän en muistanut katsoa sitä, että nuo vauhtipyörän pultit eivät mahu olemaan tämän levyn keskiön kanssa, eli ne ottaa tuohon niitteihin kiinni.
No se hommahan meni sit pieleen ja sen osalta. Mut sittenhän me keksittiin semmonen oiva ratkaisu, että otetaan tästä Saksin SR-setistä keskiö, eli tämä tällainen. Joka väistää noin pultin reijät tuolta. Sitten koneistetaan tää vaan ton keskiön tilalle ja niitataan se tohon kiinni. Niin silloin meillä pitäisi olla ihan hyvä kytkin. On tästä just menossa koneistajalle käymään ja katsotaan mitä mieltä se on tämmöisestä projektista, että onko tässä järkeä. Todennäköisesti ei. Mutta niin, minä olen sen ajatellut, että se voisi ehkä onnistua. Selkenee sitten. Minä kerron sitten lisää, kun homma menee eteenpäin tämän suhteen. Toistaiseksi siis vehkeet seisoo tuolla ja ei ole edistystä sen suhteen. Olin musabisneksissä ja niin kun mä siirryin penkiin tekemään kotimaisten ja Stara ite. Joo, Star. Mr. King Diesel. No juu. Täällä on tämmönen Naama noessa. naama noessa. Kohta on vehnäsellä, kun saa vähän kebappia. Ei. On. Oho. Hitekkiä. Puolalaista hite. On. Siinä se on. Kymiringillä. Siinä se on. Käs kuvaamassa meidän hienoa kytkin. Aivan saatanan likasena. Laittomuuksia harrastetaan. Saanko vetää momenttia tässä? ja siis spiikata No mihin tuo se on jo hävinnyt Se täällä? on siellä pytyn päällä. Uutta hienoa. Kellään ei taatusti ole samanlaista. Ei sitä, ei se on kyllä. Se on muuten just täältä menossa paikalle nyt tämmönen custom made kytkin levy. Tää on tosiaan tämmönen kuuspalainen setti. Ja tää muokattiin tästä SR-keskiä tähän, tai muokattiin sille, että leikattiin tosta vanha keskiö pois tästä levystä, mikä oli väärällä offsetilla, ja sitten otettiin toi SR-keskiö ja tässä yksi tuttu konestaja konestiin ja niittäisi tän kiinni. Nyt tää pitäisi laittaa paikalle ja toivoa, että kaikki toimii. Me saatiin autoon kytkin vaihdettua ja otettiin muutamia testiajojakin tossa jo ja tuntuisi ainakin kytkin pitävän, mutta nyt sit täytyy siihen softapuolen murheisiin sitten paneutua tossa ehkä vähän loman jälkeen tossa. Sen jälkeen sitten palata asiaan. Todennäköisesti koitan saada tämän videon julkaistua tässä ennen lomaa ja katsotaan sen jälkeen sitten, että miten homma jatkuu. Kytkin toimii joo, mutta se on vähän hassusti. Se ottaa sitä tosi ylhäältä, että se on todella mystistä, mutta ei se. Kai siihen tottuu ajan kanssa sitten. Että nyt ei oikein mitään semmosia kunnon lähtöjä, joka pystyy oikein reenaamaan, kun on tämmöstä märkää ja lähellä nollakeli oleva syyssäätä, niin ei oikein niinku mikään silleen rengas pidä. Pitää nyt vaihtaa vähän ehkä semmosen mienompaan softaa sitten. Niin kokeillaan niillä. Sitten ja tossa tiimin kanssa oli vähän puhetta, että voitaisiin vielä tuossa syksyllä vaihtaa tuo isompi pumppu ja ehkä käydä vielä sitten tuossa penkittämässä ja koittaa säätää sitä sitten ja katsotaan mitä siitä tulee sitten. Joo. Ai niin, mua kehotettiin sanomaan, että jos haluaa tämmösiä huppareita. No pipoa ei oo, mutta pipoakin on saatavilla ja lippistä, niin mä laitan linkin tuohon videon alle, jos haluaa vähän supporttia
laittaa, että mä saan sit aina muutaman euron aina ostoksesta sitten. Että jos tuntuu siltä, että haluta, no ei mikään, näähän on ihan siistejä ja siis varsinkin mun mielestä toi lippis on tosi siisti. On jossain kuvassa, että ei muuta kuin sinne shoppaille, että kohtahan on joulukausikin, niin voi ostaa vaikka itselle uudet siitä uutta vaatetta. Ja aini ja apseihin piti kans paneutua tossa vähän, niin kuin tossa huomattiin, että tapsipurkki oli ottanut kipeätä, kun se on mulla niin tiukka sovite ollut, että se on pikkasen eturengas vähän hipsassu siihen, niin ehkä se on ottanut pienen reijän siihen, niin se ei oikein toiminut tuo apsipurkki, mutta onneksi se oli vapaasti varastossa yksi, niin vaihdettiin se siihen ja nyt toimii apsit taas, mutta ei tietenkään silleen niin kuin sen kuuluu, että sekin on yksi ongelma. Siinä on vielä vähän säädettävä siltäkin osalta, mutta periaatteessa suunta on oikea. Mut kiitos kun katsot ja seuraavaa kertaa.